Nyt duunataan karamellisoitu kurpitsa. Ensin paadetaan valkosuklaasta 70 astetta, noin 10 minsaa. Ensimmäisenä kurpitsasta lakki pois. Sitten se kannattaa vetää halki. Sitten oikeastaan vaan lusikalla niin sisusta. Sitten vaan kuoritaan pois. Tää on yksi tapa leikkaa kuori pois. Sitten leikataan vielä kuutioksi. Sitten vaan kulhoo hetkeksi. Vatkataan ranskan kermaa. Vaniljasokeria vähän mausteeksi. Sekoitetaan aina välissä. Valmis tuote näyttää aika lailla tältä. Leikataan pekaanipähkinät rikki. Kuivaa pannua paahtuu. Herkkuja. Pähkinät sivuun. Sitten vaan voi pannu. Kurpitsat päälle. Paahtuneet pähkinät, vähän suolaa. Kurpitsaa myös maustetaan suolaa. Siirappi. Joku semmonen puodesi. Sitten kun rakenne on tämmönen, niin antaa se seistä joku 5 minuuttia. Sitten vaappa pekaanipähkinä sekaan. Miksataan joukkoon, tulee kiva crunch. Lautaselle kurpitsa. Ranskan kerma. Painettu valkosuklaa. Tässä on todella hyvä syksyn jälkkäri.